Hyvää huomenta ja hyvää tiistaita. Tänään on ihan tavallinen tiistai. Joo. Mä lähden hakemaan mun mekkoa, joka on ompelimossa tai ompelijalla ollut. Niin mennään katsomaan, että mitä sillä on saatu aikaan. Ja sit mä käyn hakemassa myös mun matot pesulasta. Mikä ilma. Ja siinä ne nyt on. Voin kertoa, että ei ollut kauhean helppo mennä bussiin 2 maton ja 1 pulkan kanssa. Plus 1 repun. Ja sit vielä siihen 1 ihminen. Siis mun jos mä sain piettyä kiinni niistä molemmista matoista, niin sit se pulkka lähti karkuteille. Jos mä sain piettyä kiinni pulkasta, niin sit toinen matto lähti karkuteille. Joo, ihmisethän katsomaan silleen, että oliko pakko tulla tänne pilaamaan mun päivä. Mutta joo. Niin kävin hakemassa siis tän mekon. Näihin hihoihin on laitettu kuminauhat tähän käänteeseen. Ja nyt on matot lattialla. Mulla on ollut vähän sellainen sairasolo. Mä sanoin tuossa viime videossa, että mulla on ollut vähän sairasolo, mutta mulla on edelleenkin vähän sellainen, että välillä palelee, välillä on tosi kuuma, sitten huimaa ja päätä särkeä. Mulla eilen piti ottaa ihan särkylääke illalla, kun mulla särki niin paljon päätä. Mutta toisaalta mulla on menkat on myöhässä muutaman päivän, niin voi olla myös sitä, että on vähän sellainen PMS. Eikö nyt mä tiedä, mistä se johtuu? Now I know. Siis mulla eilen oli se ensimmäinen päivä, kun mä en ottanut mielialalääkettä. Ja tää huimaus on just sitä, siis sellaista, että yhtäkkiä vaan sillä buh! Se on vähän niinku sellaisia sähköiskuja yhtäkkiä tulee aivoihin. Tai vähän niinku, se tuntuu niinku näkökentässä ja päässä sillä on niinku ensimmäinen päivä 2,5 vuoteen, kun mä en ottanut ollenkaan mielialalääkettä. Joo. Mä toivon, että mä nyt pysyn tolpillaan tässä. Mutta toivotaan, että mä selviän tästä ja että sitten ei ole ihan hirveä semmonen olo siellä valmistujaispäivänä. Heippa!